Hyytävän hyvää iltaa, minä olen Viikaten Vilho ja sinä katselet ohjelmaa Kauhukalenteri. Tervetuloa tähän jaksoon ja tässä jaksossa me puhumme Andy Warholin elokuvasta Blood for Dracula. Itse asiassa tämä ei ole Andy Warholin ohjaama elokuva, tämä on Paul Morrison ohjaama elokuva. Ja tehän tiedätte, että tämä tehtiin yhtä aikaa ton toisen Paul Morrison elokuvan kanssa, eli toi Flesh for Frankenstein, mutta tämä on siis se jälkimmäinen filmi niistä, että tuotanto alkoi ihan välittömästi sitten heti sen Frankensteinin jälkeen viikata helvettiin siihen. Niin. No niin, tässä elokuvassa siis Udo Kier esittää sitten Draculaa. Ja yhdessä palvelijansa kanssa he menevät sitten, matkustavat tuolta Romaniasta sitten Italiaan. Ja tarkoituksena olisi etsiä sitten neitsellinen vaimoke sitten, että Dracula voi imeskellä sen verta. No itse asiassa mä en oikein tiedä, etsiikö se vaimo loppujen lopuksi, vaan hän etsii vaan neitsyitä, keneltä voi imeä verta, koska niin kun Dracula ei voi siis ilmeisesti juoda semmoista vertoa, joka on saastunut tämä nainen sukupuoli yhdynnällä. Pari kertaa se joutuu oksentamaan tässä elokuvan aikana. Tämä on siinä mielessä jännä elokuva, että tässähän tämä Udo Kier on luonut tästä Draculasta semmoinen hyvin, hyvin hauraa hahmo ja haavoittava se hahmo ja se aristokraattinen kusipää. Ja sitten Joe D'Alessandro, joka myös oli sitten nämä vakiokalustoa näissä Paul Morrison elokuvissa sitten, niin se näyttelee sitten tämmöistä proletariaattia, että ilmeisesti, mä en tiedä mihin vuoteen tää filmi oikein pitäisi sijoittua, ilmeisesti sitten siihen Venäjän vallankumouksen jälkimaininkeihin, koska tässä puhutaan Neuvostoliitosta ja työväen kapinasta ja tässä on tämmöistä jännää luokkasota viritelmääkin tässä, mikä on hyvin epätyypillistä tämän tyyliselle elokuvalle. Sanotaan näin, että tämä sijoittuu vaikka 1930-luvulle sitten tämä, varmaankin ennen toista maailmansotaa. Joo. No, Joe D'Alessandro, sitten tämä talonpoika saa sitten vihiä, että Draculalla ei ole puhtaat ja on pussissa ja se sitten ryhtyy taistoon tätä vastaan. Tässä on hauskoja hahmoja. Tietysti Udo Kier ryöstää shown kusipäisenä aristokraattisena haurana Draculana, joka ei voi syödä. Mikä se on, yksi repliikki on se, että täällä on vaan kanaa ruokana ja sitten täällä on näitä tämmöisiä vihanneksia, joita mä en edes tiedä, miten ne on. Mä en pysty syömään näitä. Mutta ilmeisesti Dracula kuitenkin syö ruokaakin sitten veren lisäksi. Mutta Udo Kier on tosiaan mahtava tässä. Ja sitten se palvelija, kuka sitä palvelijaa nyt esitti sitten tässä? Arno Juering ilmeisesti. Ja sitten Joe D'Alessandro, niin kuin maininnut. Sitten tässä on tää 4 tytärtä sitten, jotka sitten ovat täällä kartanossa. Eli sitten Dracula ja palvelija menevät sitten tämmöiseen kartanoon sitten, missä se vikittelee sitten näitä 4 eri neitoa sitten vaihtelevin tuloksiin sitten. Joo. Tää on komedia-elokuva ennen kaikkea kyllä mun mielestä, että ei mitenkään vakavasti otettava kauhuelokuva. Hahmot on tosiaan hauskoja, tosi over the top, ja puvustukset on over the top, ja tapahtumat on sillä lailla aika, myöskin nekin aika over the top. Mä näin tän ekan kerran, mä olin Tampereella joku ihme, mä en muista, oliko se joku taideviikko, se ei ollut Cinemadrama, se oli joku taideviikko, ja siellä esitettiin, kuitenkin Niagarassa esitettiin peräkkäisinä iltana muistaakseni, vai oliko ne samana iltana esitettiin kummakin nämä Paul Morrison filmi Flesh for Frankenstein ja Blood for Dracula, niin mä näin sen siinä double featureissa, ja siis Flesh for Frankenstein, se oli niin awesome, niin goreinen ja niin sika hauska filmi. Ja heti kun tää pistetään siihen perään pyöriin, niin ei tää ole kyllä ihan sitä kaliberia, ei hells no. Ei todellakaan, että niin kun oli tosi suuri pettymys, koska kumpaakaan en aikaisemmin ollut vielä silloin nähnyt. Mutta nyt tällainen toista kertaa, kun tää kattoi ja tiesi vähän mitä odottaa, niin onhan tää hyvä leffa ja siis sillä on hauska filmi. Ja uniikki joka tavalla tällä, että ei tää ei mikään semmoinen gore-festivaali kuin Blood for Dracula, mutta on tässäkin lopussa kyllä, palkitaan kyllä myös gorella sitten sinnikäs katsoja. Ehkä tämä filmin suuri ongelma on silleen, että se, että tämä ehkä niin kuin vähän liian pitkä siihen niin kuin tämän eväisiin nähden, että siis
Joo, mä aina valitan, mutta niin kun, tota, no, niin sanotaan, että 15-20 minuuttia lyhyempänä, ylipäänsä niin kuin trimmattuna, tiivistettynä, tää voisi olla aika timmi paketti, mutta nyt tää leffa kestää yli 100 minuuttia, niin se on pikkusen liikaa kyllä, kyllä niin kun tämän tyyliselle filmille. Mulla ei oikeastaan mitään muuta valitettavaa tästä ole. Tätä ei kuvattu 3D:nä niin kuin Flesh for Frankenstein, ja tässähän mulla on... Siis se Flesh for Frankenstein ihan tulee sitten Vinegar-syndromelta loppuvuodesta. 3D ja 4K Ultra HD! Mutta siis ei tää julkaisu todellakaan ole Pekkaa pahempi. Siis mulla on tässä Severin filmin 4K Ultra HD vittu julkaisu, vittu Blood for Dracula, että näinkin elää ja kaikki, että näkee tämmösenkin julkaisu. Meillä on 3 diskiä, yksi on koneessa muuten, tää Blu-ray, missä on, meillä on siis 4K Ultra HD-levy tässä, ja sitten meillä on Blu-ray-levy tässä, mikä on koneessa, ja sitten meillä on vielä soundtrack. En kerennyt kuuntelemaan soundtrackia, mutta tota, no, niin katsoin leffa, oikein vitun hyvä kuva, siis ihan vitun törkeä, niin kuin vaikea nähdä, että siis niinku ihme, että näin vanhasta ja näin periaatteessa marginaalista filmistä, joka on niinku Paul Morrison omissa holveissa ollut, niin on saatu masteroitua näin vitun timmi ja kirkas kuva, ja siis niinku film grain on, niinku se on tosi niinku se dynaamista se kuva, ja niinku HDR-kuvan käsittely, high dynamic range, niin siis tuo niin ne värit pintaan kuin vaan voi olla, mutta ei niinku, siis ne ei ole mitenkään epärealistisesti liioiteltuja värejä, vaan niin kuin siis sellainen luonnollisen näköinen. Ja siis verrattuna siihen saakeliin Niagara-näytökseen, missä mä tämän ekan kerran näin, niin siis sehän oli tosi kulunut filmiprintti, miltä se näytettiin. Niin tää on huikea harppaus eteenpäin. Oli huomattavasti nautinnollisempi kyllä niin kuin kuvanlaadullisesti tämä kokemus kyllä. Ja tota noin, niin ekstroja oli vaikka kuinka millä mitalla. Oli Paul Morrison haastatteluja, oli Udo Kieri haastattelu, kaikkien näiden muijanäyttelijöiden haastattelu, mikä nimeen muista, oli kuvaaja haastattelu ja kaikkea. Tässä riittää hyvin. Tää on kyllä tosi tuhti paketti kyllä ja erittäin keräiltävä paketti kyllä niinku kaikki ne. Tässä on vielä tämmönen joku tämmönen soundtrack listing sitten. On todellakin mukava paketti ja siis ihan hyvä filmi, mutta niinku tosiaan ehkä voisi olla vähän lyhyempi, mutta niinku jos sä tykkäsit sitä Frankensteinista niin, ja et on nähnyt vielä tätä ja alat kattoa sitä, niin älä nyt odota ihan semmoista verilöydyä kuin Frankenstein, mutta jos sä pystyt sen niinku päässä niinku valmistautumaan siihen, niin kyllä mä aloitan, se on niinku tämmönen nokkela ja älykäs tämmönen kauhukomedia on tässä sitten luvassa. Tämä ei ole niinku mikään heko, vaan niinku siis ehkä se komedia tulee niinku juuri niinku nimenomaan tästä niinku hahmoista ja absurdeista tapahtumista, eikä niin. Joo. Kyllä, ei siinä mitään. Hei, kiitos kun katselit tämän ja tykkää jos tykkäsit, ja huomenna palataan sitten taas uusiin kauhuasioihin. Saattaa olla, että jatkan vähän Dracula-linjalla, tai sitten who knows. Bye bye. Ai, joo, viittäkin on pudonnut.